Oikein mukavaa perjantai-päivää, alkuiltapäivää, katsokaa kelloa. 13.37, Lead. Tietäjät tietää. Lead, Lead. Joo. Täällä on kuukkaas pimpelipompelit pyörii täyttä häkkää. Ja. Näin nikkäästi. Kokeillaan, että minkälaisella tuulella ne on näin alkuiltapäivästä. Vai räjähtääkö pelit ilmiliekkeihin vasta tuossa myöhemmin ilmalla kautta yöllä. Kokeillaanpas tuota. Giganttuutsia. Jatka. Ohita. 60 senttiä, pikaspinnit, vekka. 20 kiekkaa. Menoksi. Jaha. Täälläkin ollaan. No, katsotaan. Mitä tässä oikein tapahtuupi? Se 25. Ihan päästä. Noin. Disintegration. Tuloko yhtä? Sieltä tuli noin. Ei riitä minnekään. Hyvin X8 pitkeä ja kaikkea. Ja tämän jälkeen sitten tulkaa passu. Luikahdetaan ihan sellaisten joidenkin random. Book of Fate. Collect to Infinity. Okidoki. Aha, tässä on osta toiminto myöskin. No nyt on nimittäin sen näköinen peli, että ohoi. Mega. 5000 X. Panos maksimi. Oho. Mega, 120. Okei. Katsotaan, luikahtaako sieltä. Joko 120 tai... Ja bonus heti. Kolmas kiekka. 5000 X. 0,60. Tämä on meillä pikaspinnit tämän päällä. Mitenkä tää näin nopeasti? Ei taida tulla 3000. Ei taida tulla. Ei ihan 3000 kuitenkaan. Mut äkkiä tuli tuo bonaari. Tosi nopeasti. Siinä mielessä ei pian ollut kyllä pettynyt. Pitääks tässä niinku jotenkin grindata tänne näitä? Vai mikä tässä niinku on nyt jutun juoni oikein? Otetaan vielä 20. Mikä on tämän pelin juoni? Pitääks tässä nyt tänne jotenkin kerätä näitä ihan enemmältikin? Joo. No.
Eiköhän viittä skatteria tulee. Kaksi ei riitä. Onpas aika. Interesting game. Mutta lähdetään kahtelemaan muitakin pelejä. Sittenpä on kuulkaas tämmönen kuin Valhalla. Tämmöinen peli. 60 senttiä. Parikin kiekkoa ja mennä pussuun. Aikohan tässä on maksimivoitto. Toivottavasti selviää. Ruutu täytteen vaillia. Melkein, melkein. Ei tarvitse pyytää. Vielä olisi spotteja siellä kuulkaan. Mutta 14 jörpelöä. Ruutu täyteen. Ei tommosia räpellyksiä. 14 tonnia. Juvelia-pelejä. Eikä ihan vähänkään. Ja sitten seuraavan kippuun. Joker-ra. Vai onko se Joke-ro-ra? Jotain sinne päin. Oho! Siis... niin just. Oliko mulla valmiina niinku 80 petsi tossa? Joo. Tässäkö ei saakka pienempää kuin euro? No, mennään sitten jörbelöllä. Joker-ra. Kohan tämä nyt sitten on. Ui, siitäpä lähti buildaamaan. Olisipa lisää pitänyt tulla. Mikäs tässä on? Bonus-symboli. Onko tässä bonaaria edes? Kai tässä varmaan on. Onko tää Wildi? Varmaankin. Sieltä femma. No näitä Wildeja sitten niinku... Viisi tsibaletta. Tyh! No kaksikki on hyvä, mutta... Viisi tämmöstä Wildia. 21 euros. Monster win. Viisi näitä wildeja tähän. Silloin varmaan voisi tulla hynäkkä ainakin pikkusen. Voisin kuvitella. Joo, siihen wildi. Mitäs nuo laatikot nämä? Nämä, mikä tuo laatikko on? Se on laatikko. Onpas aika mielenkiintoinen peli. Parasta kuvioo. Tänne keulille ihan paras kuvio. Sen jälkeen wildi ja wildi. Tai sitten viisi kappaletta wildeja. Tämä nyt jotakin makselloo. Ei nyt mitään ihan mahdottomia, mutta kumminkin.
Pitäisikö nyt jo laatikolta tulla kolme? Luikatapa sit kolme ees noita wildia. Hyi, että nyt kun ois tänne tullut tänne perään vielä kaksi lisää wildia, niin ois mennyt nämä päättyy. No, josko sen sieltä vielä kärvähtää. Kymmenen tuhatta X, paljon en vaadi. Kymppitonne. On kyllä. Interesting kame. Vittu. Siellä olisi nämä, mitkä nämä on, katkiksia. Katkiksia, kun noi on. Wildia tarttis enemmän nyt. Ei riitä kaksi eikä yksi. Tämmösillä kyllä. Ei päästä minnekään. Melkoisia räkää osumia niin sanotusti. Kaksi, mutta ei, kun se ei konne. Hyvin aina alkaa. Noniin, ei. Nytkin näitä. Olisikohan tää paras kuvio? Miettikää tätä niinku ruutu täytteen. Tai sitten vaikka kolme linjaa tuolta ja sitten pari wildia tuonne. Kyllä kai se vähän kärisisisisisisi. 150 ja sitten vaihdetaan peliä. Miten se pysähtyy? Mä pelitän. Näkö tuolta, kun se... Ei saa poikki automaattipelejä. Sitten, katsotaan mikä on seuraava peli. Fruit Party 2 on seuraava kame. 60 senttiä, 30 kiekkaa ja menoksi. Tässäkin on kyllä sitä kuuluisaa potentiaalia. Taisi olla 5000 aiks tässä. 1000 euroa. Muistaakseni on. Tässä muuten hetkinen, riittääkö kolme vai pitikö olla neljä? Eikä mulla semmoinen muistuttu, että neljä. Eikö riittää kolme? Joo, riittää kolme. Sieltähän ne tuli. No niin, ja sitten. Kiitoksia. Tämmöisiä mukavia tuettuja. Erittäin hyvä näyttää. Da builtaa, lisää. No joo, anna mennä vaan. Mitenkä ne lukkoja jäi tänne? Katso.
Hyi. Annahan nyt jotakin, Erik. Kyllä vaikuttaa tosi hyvältä tää tuotus. Todella hyvä. No? Almost 20x. I'll take it. Any day. Oho. Pelin iäni. Ei ollut kyllä ihan mikään semmoinen maailman kutkuttavin boner toi. Tyyliä paremmin. Tyhjää parempi, kyllä, kyllä. No, käytetään muita välejä. Siitäkö lähtee megalomaanisia voittuja? Ei vielä. Vielä siitä. Tarkastuskierroksen. Ultimaattista pommia kylläkään tarkasti kiekkoita. Toispäiseksi olet tullut. Anna mulla muuten noin. Tulee historian pisimmät tarkistuskiekot. Ei tullut. Sitten päättää Euroopan pelin pariin. Temple Tumble Mega Ways on seuraava peli. 60 senttiä ja noin. Tätä ei ihan mahdottomasti ole tullut pelattua, mutta silloin kun olen pelannut, niin ihan semmoisia kohtalaisia voittoja on tullut kyllä. Useampi 100x bonaareita. Nyt näyttää erittäin hyvältä tämä. Hyvälle. Vaildea vaan ruutu täyttöön. Mitään muuta kuin vaildea vaan. Surprise us. Luikahdetaan Madame Destiny Mega Wacen pariin. Noin, ja tehdään tänä kyllä 50 riittää. Mä lähden käymään vessassa nimittäin. Niin. Pieni. Thank you.
Hei, täälläkö on bonus meneillään? Ei kolmeen. Voi perhonen. Aina tämä, siis kattokaa. 25 ja 15, ei jos kumpikaan näistä niinku kelvon. Ei todellakaan. Tää on niinku skämpi. Tää on skämpi. Ihan varmasti. Hyvä jos tulee 10x. Ei tuu edes 6 €. Ei, et nää. Joo. En missään nimessä en olisi halunnut ottaa vaikka 25x, niin kuin kertoo. En todella. Paljon parempi on tai kolme. Ja spinnejäkään en halunnut pyytää. Nää riittää. Tää. Vähän on nyt bonukset tämmösi, sanoisinko, että heikohkonlaisia. Heikohkonlaisia. Kokeillapas vielä jotakin muitakin. Muitakin tai muutakin peliä. Päätetään kuulkaas tämä pelisessio yhteen mini-bonusostoon. Ja pelinä toimii Star Like Princess. Tuli muuten mieleen, että eipä ole muuten pelattu karkaa ollenkaan. Onkohan koskaan tämmöstä hetkistä ollut, että ei olisi karkaa tullut pelattua. Joo, kyllä se sen verran palauttaa, että tuon sattuu. Ja näin, mutta jees, kuulkaas, tämmöset pelit. Perjantaina huntihan mä laitoin, mutta ei tässä nyt tappiolla oo. Jäät jo toivottavasti tuloo paljon tästä kolmesta. Aina sopii toivoa aina. Niin. Noi, ja lisää sinne kertoimia. Tämmöset pelit tosissaan näin perjantaina. Ja osumaa. Hyvä. Mä oon tässä saada kertoimia lisää sinne. Hei, lota sitä. Osumaa. Hyvä. Ja nyt tiputat 500x. Ja sitten nyt ne omat luokataulut. Tosti vähän vielä. Ja osumaan. Hyvä. Heilauta. Niin. Katellaan tossa, josko vaikka huomenna tulisiko jotain pelipäätöntä sitten ensi viikolla. Tai jotain. Tää oli vähän kyllä tämmöinen. Aina sit ois parempaankin. Heilauta. Vähän tuli vielä. Voitakin. Tää on hyvä päättää. Kuulkaapas tämä pelisessio ja jatketaan sitten vaikkapa ensi viikon loppuun. Tai voi olla, että ehkä huomioon. Katsotaan sitä viimeistään ensi viikon loppuun. Lasket meitä pois. Ehkä. Kyllä. Näihin kuvien tunnelmiin taispa olla itse asiassa
Ei. Tää on muuten vähän enemmän vielä kuin tää oli silloin, kun video aloin tekemään. Elikkä kuntin laittoin ei tässä mitään mahdottomia systeemeitä tullut, mutta tästä on hyvä jatkaa sitten illalla. En tiedä, että nauhoittelinko mä nyt mitään iltapelejä. Näin kuin ne tullut niin mukavaa viikonloppua ja mahdottoman suuria voittoja kaikille. Megalomaanisia kotiutuksia ja ottakaa pikkusen parempia bonareita kuin minä. Burr! Jenttes!